Susku Ranta ja Ari Roppola. Tuota, kolme ottelua alempaa jatkosarjaa jäljelle ja siirrytte nyt pelinjohtajiksi. Minkälaiset on tunnelmat? No, ihan hyvät on tunnelmat siihen nähden, että tuota, niin, tietenkin se on aina ikävä homma, että tuommoinen vaihto pitää tehdä, mutta tietenkin pitää vaan katse suunnata eteenpäin ja ajatella positiivisesti siitä, että kaikki on omissa käsissä ja kaikkemme annetaan ja sitten katsotaan lopuksi, mihin se riittää. Minkälaiset on joukkueen tunnelmat nyt? No, kyllä mä uskon, että minusta se minun ja Ari suurin työ niin on siinä, että saadaan jokainen joukkueen jäsen antamaan kaikkensa ja mä uskon, että meidän joukkue siihen pystyy. No, Ari, mitkä on ne työkalut ja konstit, millä suunta käännetään nyt ylöspäin? No, ehkä pieniä tarkennuksia ollaan tässä ulkopeli ja sisäpelikin katsotaan ja sitten tietenkin pitää saada semmoinen positiivinen ilme kentälle ja semmoinen ajatus siitä, että tänään lähdetään tosissaan voittamaan ja periksi ei anneta. Niin, ei luovuteta koskaan. No, tiistaina on äärimmäisen tärkeä peli eessä, eli Kankaanpäähän suuntaatte silloin, niin minkälainen peli siellä on luvassa ja miten se sitten voitetaan? No joo, ainakin kolme peliä jäljellä ja ei ole muuta kuin tärkeitä pelejä ja Kankaanpäässä pehmiä kenttä. Ootan, että tulee vähän juoksunen peli ja hirveän tarkkaa peliä todennäköisesti tullaan pelaamaan ja marginaali todennäköisesti tulee olen pieniä ja se sitten voittaa, joka enemmän haluaa voittaa. Mikä on sairastuvan tilanne tällä hetkellä joukkueessa? No, se on vielä arvotus kyllä. Selviää tiistaina. No viimeistään tiistaina kello 18 tietää, ketkä 12 pelaamassa, mutta tässä nyt treenaillaan ennen sitä ja katsotaan miten. Päivä kerrallaan mennään, niin tässä vaiheessa kautta pitää. Ja jopa muutama vaihtoehto. Niin. No niin, kuulostaa hyvältä. Ei muuta kuin onnea matkaa tiistaille. Kiitos.